Nyt. No niin. Rauha kaikille. Se oli vaan siinä keskellä. Nyt rukoillaan ja etsitään Herraa, keskitytään häneen ja niin kuin meidän tulee seurakuntana. Isä, me rukoillaan Jeesuksen nimessä veressä, Herra. Puhdista meitä todella pyhällä verellä, Herra, kaikessa synnistä, Jeesus. Ja mä rukoilen, Herra, niin kuin tuossa puhuitte, Herra, tuossa rukouskouksen aikana, Herra, anna meille yksimielisyyttä, Herra. Anna meille, Herra, Pyhän Hengen johdatusta, Herra. Anna meidän kuulla, Jumala, sinun äänesi, mikä on sinun kutsusi, mikä on sinun näkysi, Herra, mikä on sinun tahtosi, Herra, meille yksilöinä, Herra. Herra, omalla paikalla ja uskollen sinulle, Herra. Kiitos näistä todistuksista saatiin kuulla, Herra, mutta me rukoillaan, Herra, että anna meille myös, Herra, niin yksilön näkö, mutta anna meille yhteisönä, Herra, näkyä. Anna meille siinä Kristuksen ruumiina, seurakuntana, Herra, ja myös Sion seurakunnan, Herra, näkyä, mihin sinä, Herra, johdat meitä. Mihin sinä tahdot, Herra, meidän keskittyvän. Ja mä uskon siihen, että sä oot puhunut, Herra, siihen, että sä haluat, että me ollaan, Herra, todella rukouksessa. Sä oot puhunut mulle rukouksesta, Herra. Mä rukoilen, että auta meitä ole hengen johdatuksessa. Auta meitä vaeltamaan hengessä, kuule sun äänesi, Herra, ja elä sun johdasta elämää. Isä, pyydetään sitä Jeesuksen nimessä, Herra, vapauta meitä tänään, Jeesus. Vapauta, Jeesus, vangittuja, Jeesus, Herra. Murra, Herra, kahleita, Jeesus. Anna huono ilmapiiri, Herra, lähteä pois, Herra, meidän ympäriltä, Jeesus. Meidän, Herra, elämistä, Jeesus, Jeesuksen nimessä, Herra. Jeesus, siunaa meitä. Jeesus, vapauta meitä, Jeesus, täytä hengellä, täytä rauhalla, täytä ilolla, voimalla, Jeesus. Siunaa, Herra, tämä sana myös, Herra, joka olet antanut sydämelle, Herra. Kiitos siitä, että sinä puhut, Herra, ja me saamme, Herra, uskollisesti toimia, Herra, sinun tahdossa, Herra, kun me kuunnellaan sinua ja tehdään, mitä sinä, Herra, sanot. Olet, Herra, seurakunnan pää ja auta meitä kuuntelemaan, tottelemaan sinua. Siunaa, Herra, kaikki tulevat tilaisuudet. Siunaa rukouskokoukset. Siunaa, Herra, tämä tilaisuus. Siunaa meitä Jeesuksen nimessä veressä, Isä. Kiitos, Jumala. Halleluja. Aamen. Alaspäin. Kiitos. Okei. Kuuluuko hyvin kuitenkin? Kuuluu, hyvä. Okei. Ota aihe. Tämä on aika jännä, minkä mä sain sydämelle, mistä puhuan. Tällainen aihe kuin mitä pian on tapahtuva. Ensimmäinen päivä tätä vuotta ja mä puhun aiheesta, mitä pian on tapahtuva. Mä uskon, että Jumala on puhunut mulle tulevista asioista ja mä oon jakanut kyllä niitä ja niitä löytyy tuolta YouTubesta myös, kun katsoo. Laittaa nälänhätää Teemu Koskelan, sieltä löytyy sitten, ja muitakin aiheita, muitakin asiaa löytyy. Mutta mä puhun näistä asioista joistakin asioista lyhyesti. Mä keskityn tänään enemmän kuitenkin yhteen toiseen aiheeseen, ne on vielä paljasta tässä, mikä tulee tapahtumaan, niin kuin Jumalan sana opettaa. Mutta mitä pian on tapahtuva, ja mulla on täällä nämä muistiinpanot täältä sitten. Tosiaan Jeesuskin puhuu esimerkiksi Matteus 24, Luukas 21, hän puhuu myös nälänhädästä, puhuu maanjäristyksestä, hän puhuu vaikeista ajoista, jotka tulee, hän puhuu myös rutosta, ja me ollaan nähty, on tämä korona, ja hän puhuu myös todella, että varokaa, ettei kukaan eksytä teitä, hän puhuu myös luopumuksesta, kun kylmenee myös monien rakkaus, minkä tähden, koska laittomuus pääsee valtaan. Eli on tärkeää, että me valvotaan, meillä on puhdas sydän Jeesuksen veren kautta, me ollaan iankaksi elämän matkalla, se on kuitenkin se tärkein asia, mutta mä puhun tässä myös jonkin verran vaikeista ajoista, puhun jonkin verran nälähädästä, herätyksestä, mutta mä keskityn sitten yhteen viimeisen asian enemmän, mutta nämä mä nopeasti. Voi tosiaan löytää enemmän nälähätä, siihen valmistautuminen löytyy YouTubesta, kun googletat tai laitat YouTubeen, tai myös nälähätä tulee pian Suomeen, semmoista löytyy YouTubesta. Mä en niihin keskity paljon, vaikka siitä olisi varmasti mielenkiintoista puhua ja kuulla lisääkin. Mutta tosiaan, ja sen lisäksi, niin kuin Jeesuskin puhui, niin myös Agabos-niminenkin profeetta oli apostolien teossa, joka puhui, että luvussa 11, apostolien luku 11, tulee nälähätää. Se tulikin sitten, niin kuin apostolien luku 11 puhutaan. Se on ihan raamatullista myös puhua nälähädästä. Mutta kautta, mä uskon, että sen kautta tulee myös herätystä. Nälähädän kautta tulee herätys. Niin kuin Jumala näyttää mulle näkyä nälähädästä, mutta myös sirpin näyttänyt. Että sen kautta tulee myös semmoista elonkorjuaikaa hengellisestä. Niin kun hengellistä nälkää tulee myös sen fyysisen nälän kautta. Ja monesti Jumala vetääkin, me nähdään historiassa vaikeiden aikojen kautta ihmisiä kääntymään hänen puoleen, parannukseen, herätykseen. Mutta eihän se tarvitse olla niin. Me voidaan herätä ilmankin vaikeita aikoja. Me voidaan oppia historiat. Me voidaan nyt alkaa rukoilemaan. Me voidaan nyt alkaa tosissaan rukoilla ja etsiä Jumalaa. Ja ihmiset voi kääntyä pahasta ilman sitä, että tulee vaikeita aikoja. Mutta tärkeää, että me oltaisiin ihmisenä hereillä, että me ei olla synnin unessa matkalla iankaikkiseen kadotukseen, rangaistukseen, vaan me ollaan ikuiseen elämän matkalla, kun meillä on puhdas sydän.
Mutta nälänhädässä semmoinen ajatus, että esimerkiksi mä oon nähnyt siinä näyn niin kuin ruoan lisääntymisestä myös. Jumala pitää huolen kansastaan myös vaikeina aikoina. Mä oon useamman kerran nähnyt semmoisen näyn, kun mä oon rukoillut, että on semmoinen astia, mistä otetaan ruokaa, ja se ruoka niin kuin ei vähene. Se vaan niin kuin jatkuu ja jatkuu. Mä uskon, että Jumala tulee tekemään tämmöisiä ihmeitä myös nälänhädän aikana. Ja hän todella ruokkii kansassa, pitää hyvää huolta. Ja vaikka tulee vaikeita aikoja, niin Jumala monesti kutsuu sen vaikeiden aikojen kautta. Hän tekee ihmeitä. Tulee myös tämmöisiä ihmetekoja, jotka vie ihmisen niin kääntymään Herran puoleen. Uskon, että on tulossa vaikeita aikoja. Uskon, että on tulossa nälän hätää. Ja uskon, että tulee myös herätystä. Myös nälänhädän kautta tämmöistä hengellistä sadonkorjuuta, elonkorjuuta. Ihmiset kääntyy Herran tykö. Mutta toivotaan, että sitä tulisi nyt aikaisemminkin enemmän herätystä. Kyllähän herätystä tulee aina yksilöihmisten kohdalla. Ja toivotaan, että tulisi enemmän ihmisiä uskoa. Kääntyisi todella etsimään Herraa ja seuraamaan häntä. Rukoillaan ystävät paljon, että pyhänkin saa vaikuttaa meidän elämässä ja meidän kautta myös Jumalan läsnäolo saa tuoda niin kuin siunasta ihmisten elämää ja herätystä ympärillämme. Sitten mä otan tämän Habakuk luku 2, jakeesta 1-3, ja otetaan se ehkä neljäskin sieltä. Ja tämä on tullut sydämelle mulle, kun mä oon rukoillut nyt tähän nälähätään liittyen. Jumala ei oikeastaan hirveästi sen jälkeen, kun mä puhuin näistä julkisesti, niin Jumala ei hirveästi enää puhunut mulle näistä asioista sen jälkeen, kun mä puhuin näistä asioista. Koska mä uskon, että mä sain tehtyä aika paljon sitä tehtävää, mitä Herra mulle antoi. Jumala antaa meille sydämellä asioita, mistä puhua, ja sitten meidän tulee uskollisesti totella Herraa. Tehdään, mitä Herra kehottaa. Mutta Jumala on puhunut mulle siis vuosia nälähädästä kylläkin, mutta mä puhuin just ennen korona-aikaa. Se oli silloin kesällä, onko se 2020 vai kuitenkin, niin silloin mä puhuin myös tästä nälähädästä, kun mä sitä aikaisemminkin puhunut, mutta Jumala on puhunut paljon nälähädästä erilaisen näkyjen kautta. Mutta mä en mene tosiaan tähän asiaan. Sä voit itse katsoa enemmän niistä YouTube-videoissa, haluat keskittyä näihin asioihin. Mutta Habakuk luku 2, tämä on tullut sydämelle nyt, mä oon rukoillut myös nälähätään liittyen, että Herra, mitä nyt? Tää sanotaan luvussa 2:1 Jeesuksen nimestä. Minä seison vartiopaikallani. Asetun torniin ja tähystän nähdäkseni, mitä hän minulle puhuu, mitä hän vastaa valitukseeni. Herra vastasi minulle näillä sanoilla, kirjoita näky ja piirrä se selvästi tauluihin niin, että sen voi juostessakin lukea. Tärkeää, että meillä on yksilöinenkin selkeä näky, mutta tärkeää, että meillä on selkeä näky ja ymmärrys, mitä on tapahtuva. Ja sitten jae 3, tämä on tullut eri sydämen. Näky odottaa vielä aikaansa ja rientää päämääränsä, eikä petä. Jos se viipyy, odota sitä, sillä varmasti se toteutuu, eikä myöhästy. Sano, mitä tulee tuohon kopean kansaan, sen sielu ei ole vilpitön, mutta vanhurskas on elävä uskostaan. Tärkeää, että me ollaan vilpittömiä uskollisia Herralle. Me halutaan seurata Herraa, ja Herra haluaa myös henkensä kautta näyttää meille tulevia asioita. Hän haluaa opettaa meille Jumalan sanaa, mutta hän haluaa näyttää myös, mitä on tuleva. Mä uskon, että vaikka viipyisi näky, se menee vielä joitakin vuosia, niin sitten mä uskon, että se toteutuu kuitenkin tämä nälähätä. Vaikka, niin kuin mä sain aikaisemmin sitä ajankohdasta, se on niin kuin ehdollinen, että se voi olla 3 vuotta, se voi olla 4 tai 5 vuoden päästä. Että se voi olla, että se tulee niin kuin joidenkin vuosien päästä, mutta Jumala on paljon puhunut siitä, ja siitä mä haluan myös tässä puhua aiheesta, kun puhun, mitä pian on tapahtuva. Uskon, että tulee nälänhätää. Tulee sen kautta myös herätystä. Niin kuin kerron, että olen nähnyt sirpin myös sitä. Mä olen nähnyt myös niin kuin hevosista tämän näyn, mitä on tämä Raamatus myös, Sakarja luku 6 ja Ilmestyskirja luku 6. Mä menen tähän vaan, ja sitten mä menen tuohon toisiin aiheisiin. Mä en näihin keskity paljon, mä haluan keskittyä tähän oikeastaan Israelin kansan paluuseen, minkä Jumala antoi mun sydämelle, jota on tapahtunut, mutta sitä tulee tapahtumaan lisää myös näiden vaikeiden aikojen kautta. Eli Sakarjan kirja luku 6, ja sieltä Jumalan sana puhuu näin ikkäisesti. Jae 1. Kun jälleen kohotin katseeni, näin 4 vaunut, jotka lähtivät liikkeelle 2 vuoren välistä. Ne vuorit olivat vaskivuoria. Ensimmäisten vaunujen edessä oli punaruskeat hevoset, toisten edessä mustat hevoset, kolmansien edessä valkoiset hevoset, ja 4. vaunujen edessä oli täplikkäät, voimakkaat hevoset. Minä kysyn enkeliltä, joka puhui kanssani, mitä nämä ovat, Herrani? Enkeli vastasi minulle, nämä ovat 4 taivaan tuulta tai henkeä, jotka lähtevät liikkeelle seisottuaan koko maan Herran edessä. Ne vaunut, joiden edessä on mustat hevoset, lähtevät pohjoiseen maahan.
homma. Mustat lähtee Pohjoismaan ja valkoiset lähtevät niiden perään myös pohjoiseen maahan. Taplikkäät lähtevät eteläiseen maahan ja väkevät hevoset, eli nämä, missä punaiset ja punaruskeat, tulivat esille ja halusivat lähteä kulkemaan pitkin maata. Enkeli sanoi, menkää, kiertäkää maata, niin ne lähtivät kiertämään maata. Sitten hän kutsui minut ja sanoi minulle, katso nuo, jotka lähtivät pohjoiseen maahan, saavat minun henkeni lepäämään pohjoisessa maassa. Mä uskon, että tulee tämmöistä Jumalan läsnäoloa ja hengellistä herätystä, tulee näiden kahden hevosen kautta myös Suomeen. Mä oon nähnyt nämä hevoset, mä oon nähnyt niin kuin näyssä, kun mä olin Malmin saalemissa silloin rukousaamu, siellä oli aamun rukouskokouksia, oliko se rukouspäivä muistaakseni, siellä oli niin kuin useampi tunti rukousta, niin siinä yleensä, kun me ollaan rukouksessa, niin Jumala alkaa puhumaan. Ja mä näin niin kuin näyssä niin kuin näitä hevosia, ja mä näin, että mustan hevosen perässä oli todella semmoinen kärry, missä oli kuivaa leipää, ja meni katkia poikki. Ja sitten valkoinen hevonen, Jumalan henki sanoi, että tämä kuvaa pyhää henkeä. Se kuvaa pyhää henkeä, tämä henki, tämä voima. Ja mä uskon, että tulee pohjoisen maahan, tulee, ja niin kuin Jumala mulle puhunut monesti vuosien mittaan, niin kuin, näkyjen kautta, myös sanomien kautta, tulee herätystä nälänhädän kautta Suomeen ja myös Viroon. Ja varmaan tulee muihinkin maihin. Mä uskon, että tulee myös nälänhätää useampiin maihin saman aikaan. Siksi on vaikea aika. On tärkeää, että siihen voi myös valmistautua. Niin rohkaisen, jos haluat näihin enemmän keskittyä, niin kuuntele sieltä YouTubesta. Nälähdään siihen valmistautuminen. Eli tärkeää on, että me voidaan myös valmistautua tuleviin aikoihin. Jumala haluaa ilmoittaa meille, mitä on tapahtuva. Ja todella Jumala myös puhuu tästä punaisesta hevosesta. Mä näin punaisen hevosen jälkeen oli semmoisia sarvipäisiä eläimiä, jotka taisteli keskenään. Mulle tuli heti sana, että kansa nousee kansaa vastaan. Tämä punainen hevonen kuvaa sotaa. Ja sillä valta ottaa rauha pois koko maasta. Aika moista. Tulee niin kuin sotaa. Joo. Ei ole kovin niin kuin iloisia nämä, mitä puhutaan viimeisestä ajoista, kovin monet asiat. Jeesus puhuu myös vaikeista ajoista. Täällä ilmestyskirja luku 6 puhuu myös hyvin samoista asioista, mistä Jeesus profetoi. Niin kuin sanoin, Matteus 24 ja Luukas 21. Voit sieltä itse tutkia, mitä Jeesuskin puhuu näistä ja täällä on samoja asioita. Eli mä puhun nyt tätä ilmestyskirja luku 6. Täälläkin puhutaan myös näistä neljästä hevosesta. Mä aloitan tuosta jakeesta 5-6. Kun karitsa avasi kolmannen sinetin, kuulin kolmannen olennan sanovan tule. Samassa minä näin mustan hevosen. Sen selässä istuvalla oli kädessään vaaka. Minä kuulin, aivan kuin ääni olisi sanonut niiden neljän olennon keskeltä, koinniksi mitta vehnää yhdellä denaarilla, joka tarkoittaa yhtä päiväpalkkaa vastaa päiväpalkkaa. Eli koinniksi mitta, joka on vastasi päiväannosta viljaa, täällä alaviitteessä sanotaan, Raamattu kansalle käännössä käytän. Eli koinniksi mitta vehnää yhdellä denaarilla ja kolme koiniksia ohraa yhdellä denaarilla öljyä ja viiniä, älä turmele. Tämä musta kuvaa todella nälän hätää. Mä uskon, että sitä on tulossa. Suomeen on tulossa, Viron on tulossa monen maahan, ja sen kautta tulee myös herätystä. Nämä kaksi hevosta, kun valkoinen hevonen tulee pohjoiseen maahan, ne saa Jumalan hengen lepäämään Pohjoismaassa. Mä uskon, että tulee herätystä näillähän kautta. Tämä uskon, että tällaista on pian tapahtuva. Ja sitten mä otan tuon jakeen 4 täältä. Silloin lähti liikkeelle toinen hevonen, tulipunainen. Täällä tämä on tulipunainen tässä ilmestyskirjassa, siellä se oli punaruskea. Sen selässä istuvalle annettiin valta ottaa pois maasta, jotta ihmiset surmaisivat toisiaan, ja hänelle annettiin iso miakka. Ja Jeesus puhui, että kansa nousee kansaa vastaan, valtakunta vastaan. Mä uskon, että nämä on toteutumassa. Näitä tulee niin kuin vielä tulee lisää, vaikka me ollaan nähty, nytkin ollaan jo nähty. Että on niin kuin mun mielestä Hannu on sanonut, maailmanlopun tämmöisiä alkeita, tai siellä jotenkin sä oot tälleen puhunut. Vaikka me tietenkin uskotaan, että tulee sitten Herran päivä ja sitten tulee tuotuuden valtakunta ja sitten tietenkin tulee sitten uusi Jerusalemin, uusi taivas maa sitten vasta Herran päivän jälkeen ja tuotuisen valtakunnan jälkeen. Mutta tosiaan sitten vielä mä otan tuon jae 8 taitaa olla, joo. Ei, ota jae 2 ensin, tämä on se valkoinen hevonen. Ja siinä samassa minä näin valkoisen hevosen, sen selässä istuvalla oli jousi,
Hänelle annettiin seppele ja hän lähti voittajana voittamaan. Kiitos Herralle. Mä uskon, että tulee herätystä tämän nälähdän kautta myös pohjoiseen maahan. Tulee myös tänne että Suomeen ja Viroon. Tulee herätys, mutta tulee myös sotaa monin paikoin. Niin kuin Jeesuskin on myös profetoinut myös nälähdästä, puhunut myös sodasta ja näistä. Ja sitten seuraava jae on tämä jae 8. Samassa minä näin kellan vihreän hevosen. Toisessa Sakaraluku 6 oli täplikäs. Täällä se on kellan vihreä, siinä onkin kahdenlaista. Niin sen selässä istuvan nimi oli kuolema ja sitä seurasi tuonella. Niiden valtaan annettiin neljäs osa, yksi neljäsosa maata. Niille annettiin valta tappaa miakalla, nälällä, rutolla ja maan petoja avulla. Taisi olla eteläisen maahan, eikö se ollut Sakaran kirjan luvussa 6. On aikamoisia tulevaisuuden näkökulmia, kun me katsotaan Jumalan sanasta. Ja mitä Pyhä Henki puhuu myös meille. Hän vahvistaa meille Jumalan sanaa. Hän näyttää, että Jumalan sanan toteutuva. Mä uskon, että minun elinaikani hyvin pian tulee nälähätää myös Suomeen ja Viroon. Ja tulee myös monin paikoin nälä. Tulee herätystä. Mä uskon, että tulee vaikeita aikoja myös. Mutta nämä lyhyesti näistä, että nälänhädästä, sitten herätyksestä, uskon, että tulee nälän kautta. Ja sitten lyhyesti näistä vaikeista ajoista. Mä en mene näihin nyt sen koomin paljon enempää. Mä otan tuon Israelin kansan paluun, missä mä koen, että Jumala antoi mun sydämen tästä puhua, vaikka näistä neljästä kaikista, mutta noista muista lyhyesti. Voit itse tosiaan katsoa lisää netissä sitten, jos haluat seurata, mitä on aikaisemmin jakanut enemmän näistä aiheista. Eli todella vaikeat ajat tulee synnin ja luopumuksen tähden. Siitä Jumala on myös puhunut. Vaikea aika tulee synnin luopumuksen tähden, mutta Jumala haluaa herättää niiden kautta ja todella herätys tulee. Mutta nyt mennään tähän Israelin kansan paluuaiheeseen ja tämä koskee meitäkin aika voimakkaasti. On tärkeä meidän ymmärtää ja sen takia Jumala haluaa myös puhua tästä aiheesta. Mä uskon myös, että niin kuin Jumala on puhunut, että Israelin kansan paluuta tulee myös nimenomaan vaikeiden aikojen kautta. Et vaikean kautta Herra valmistaa kaiken valmiiksi hänen kansansa Israelin kansalle paluulle oman maahansa. Näin mä oon saanut myös rukouksen. Mä oon saanut myös Israelin kansan paluusta paljon näkyjä. Ja mä jaan jotain tässä, mutta mä keskityn enemmän Jumalan sanaan ja näin mitä mä oon saanut. Mä oon tosi paljon näkyjä, mitkä on Raamatussa ihan samat asiat. Pyhä Henkihän puhuu meille Jumalan sanaa, kirkastaa Jeesusta Kristusta Jumalan sanaa. Ja hän todella näyttää, mitä myös on tuleva. Tärkeää, että me kuulemme hengen ääntä ja teemme, mitä Herra sanoo. Mutta otetaan Jesaja luku 14 sieltä. Ja toivon, että seuraa vaikka omasta Raamatusta tai vaikka kotosalla sitten jälkeen, koska tässä tulee paljon niinku Raamatukohtia. Kaikki mä en edes luekaan, mä vaan kerron, että voi lukea täältä lisää, koska meidän on tärkeä syventyä asioihin, me ymmärretään paremmin, mitä Jumala meille ilmoittanut sanassaan. Eli Jesaja luku 14, jakeet 1 ja 2. Herra armahtaa Jaakobia, valitsee vielä Israelin. Jaakobille annettiin uusi nimi Israelin, tarkoittaa nämä sama asia. Eli Herra armahtaa Jaakobia, valitsee vielä Israelin ja asettaa israelaiset heidän omaan maahansa. Muukalaiset myös liittyvät heihin, eli Israelin, ja yhdistyvät Jaakobin heimoon. Kansat tuovat heidät heidän omaan maahansa. Israelin heimo saa heidät Herran maassa omikseen, palvelijoiksi ja palvelijattariksi. Näin he vangitsevat vangitsijansa ja vallitsevat käskijöitään. Ja sitten otetaan heti tuolta, kumpihan otettaisiin ensin. Yksi on, mikä otetaan roomalaiskirja luku 11. Sieltä on uudesta testamentista, puhutaan kanssa Israelista selkeästi, se on hyvä. Sä tutkii. Mä en lue sitäkään hyvin paljon, sä voit lukea itse roomalaiskirja 11 enemmän kotona. Ajan säästämistä mä en ota sitä hyvin paljon. Ja toisen mä otan tuolta Jesajasta yhden kohdan vielä kohta. Joo. Roomalaiskirja 11, semmoista ajatusta, että pakanatkin on siis oksastettu tähän öljypuuhun, eli Israeliin, Jeesuksessa Kristuksessa. Ja näin kuin on uusi liitto Jeesuksessa Kristuksessa, pakanatkin on osallisia näistä lupauksista tässä uudessa liitossa, mitä on Jumalan sanassa. Ja Jumalahan antoi niin kuin tämän liiton nimenomaan Israelille, tämän uuden liiton. Sen puhutaan Jeremia 31, hän tekee sen Israelin heimon ja Juudan heimon kanssa, hän tekee, mutta siihen voi liittyä myös pakanoita Jeesuksessa. Ja silloinhan pakanat on myös kuuluu Israeliin ja on osallisen näistä liitoista Jeesuksessa. Ja osahan on tosiaan myös revitty pois siitä, tai kun
meitä voi, tai joitakin, sanotaan näin, joitakin pakanoita voidaan oksastaa tähän Israeliin, mutta sitten voidaan osa on niin kuin myös taitettu pois siitä Israelista, niin kuin Jumalan sana puhuu. Eli tämä löytyy Paavalin kirjan roomalaisen luku 11. Ja mä otan täältä muutaman jakeen kuitenkin. Jakeet 25-27. Veljet, jotta ette olisi oman viisautenne varassa, tahdon teidän tietävän tämän salaisuuden. Paatumus on kohdannut osaa Israelista, ei kaikki vaan osa Israelista, ja se kestää kunnes täysi määrä pakanoita on tullut sisälle. Sitten koko Israel on pelastuva, niin kuin on kirjoitettu, Sionista on tuleva pelastaja, hän poistaa jumalattomuuden Jaakobista eli Israelista. Ja tämä on minun liittoni heidän kanssaan, kun minä otan pois heidän syntinsä. Tuosta nimenomaan Jeremia 31 myös puhuu. Ja uudesta liitosta, myös hebrealaiskirjassa kirjoittaja lainannut sieltä, jonka Jumala teki Israelin kanssa uuden liiton. Ja myös pakanat on osallisia tästä, voi olla mukana siinä uudessa liitossa Jeesuksessa Kristuksessa. Ja nyt Jesaja 56 jae 8. Jesaja 56 jae 8. Sä voit enemmän tutkia luku 11 roomalaisille. Mä luin vaan muutaman jakeen. Jesaja 56 ja 8 sanoo näin. Herra, Herra sanoo näin. Hän, joka kokoaa Israelin karkotetut, minä kokoan vielä muitakin näiden koottujen lisäksi. Eli Herra, Herra sanoo näin. Hän, joka kokoaa Israelin karkotetut, jotka on karkotettu siis näihin muihin maihin, pakkosiirtolaisuun joutuu, niin kuin Babylonian pakkosiirtolaisuus ja Assyrian pakkosiirtolaisuus on Juudan, etelävaltio Juuda, eli Juudan Benjaminin heimo oli siellä, ja sitten oli näitä leeviläisiä, oli ymmärräkseni molemmissa, niin vietiin Babylonin pakkosiirtolaisiin, mutta pohjoisvaltio Israel, jossa oli noin 10 heimoa sitten, ne vietiin sinne Assyrian pakkosiirtolaisuuteen. Ja nämä Jumala kokoaa Israelin karkotetut, ja hän sanoi, minä kokoan vielä muitakin näiden koottujen lisäksi. Eli jotkut, niin kuin puhutaan täällä, Jesaja 14 oli, että muukalaiset liittyvät heihin ja yhdistyvät Jaakobin heimoon ja kansat tuovat heidät heidän oman maansa. Mä uskon, että vaikean kautta tulee myös herätystä, mutta tulee myös tätä Israelin kansan paluuta. Mä uskon, että tätä tapahtuu vielä enemmän määrin myös minun aikanani vielä lisää. Niin kuin tässä on nyt tapahtunutkin, mutta myös uskon, että tämä koskee myös meitä. Mä uskon, että pohjoisesta maasta lähtee. Mä uskon, että Suomesta lähtee myös ihmisiä Israelin. Mä uskon, että on myös Israelin heimon jälkeläisiä myös Suomessa ja Virossa. Tämäkin on tullut mulle sydämen rukouksessa. Sen takia tämä koskee myös meitä. Siksi on tärkeää myös puhua tästä aiheesta. Me ymmärretään, että mitä Jumala on tekemässä. Mitä Jumala on oikeasti pian tekemässä. Hän tuo vaikeita aikoja, hän tuo herätystä, mutta hän tuo todella myös kansansa Israelin oman maansa. Tämä on todella tärkeä asia meidän ymmärtää, nähdä Jumalan sanasta. Siksi mä keskityn tähän Jumalan sanasta tuomaan näitä asioita nyt. Ja sitten otetaan tuolta Jesaja 11. Jesaja 11. Ja jakeesta 11-16. Tärkeää ymmärtää Jumalan vielä kanssa Israelin oman maansa. Täällä puhutaan myös siitä. Sinä päivänä Herra ojentaa kätensä toisen kerran, ei ensimmäisen, vaan toisen kerran hankkiakseen omakseen kansansa jäännöksen, joka on jäljellä Assyrissä. Nyt on tämä Assyri, taas sellainen pohjoisvaltio Israel, mietii pakkosiirtolaisuus. Eli ei pelkästään niin kuin etelävaltio Juuda, ei pelkästään Juuda, Benjamin, vaan nämä kaikki 12 heimoa, koko Israelin heimo tulee palaamaan omaan tätä maansa, ainakin jäännös heistä. Pelastuja näin ikään. Eli on jäljellä, jotka on jäljellä Assyrissa ja Egyptissä, Patroksessa, Kuusissa, Eelamissa, Siniarissa, Hamatissa ja meren saarilla. Herra kohottaa viirin lipun kansoille ja kokoaa Israelin karkotetut, Juudan hajalleen joutuneet, hän kerää maan neljältä kulmalta. Tähän mä pysäytän. Hän kohottaa viirin kansoille. Mä oon nähnyt semmoisia näköjä, missä Israelin lippu ylhäällä, ja sitten siinä suuri kansanjoukko siinä ympärillä. Jumala henki on puhunut mulle, että tämä puhuu Israelin kansan paluusta. Herra kokoaa Israelin, hän nostaa viiri, hän kokoaa Israelin, hän vie sen oman maan. Mä oon nähnyt semmoisen näin, missä on Suomen lippu kohdettu ylös, ja siinä on suuri joukko siinä ympärillä. Mä koen Jumalan puhunut, että tämä puhuu Israelin kansan paluusta. Mä uskon, että hän kokoaa kansansa Israelin, ja hän vie heidät oman maansa.
hän nostaa, hän kohottaa viirin kansoille ja kokoaa Israelin karkotetut Juudan hajalle, joten hän kerää maan neljältä kulmalta, niin kuin Jumala on näyttänyt mulle, kuinka hän kokoaa esimerkiksi lehdet kokoon, ja sitten hän vie ikään kuin hevosvankkureilla niitä eteenpäin. Ja nimenomaan sekin puhuu Israelin kansan paluusta, sekin puhuu löytyy tuolta Jesajan kirjan lopusta. Voisin mä senkin tuosta lukea. Se on ihan Jesaja lopussa, Jesaja 66 ja 20. He tuovat kaikki teidän veljenne kaikista kansoista hevosilla, avoimilla vaunuilla ja katetuilla vankkureilla, muuleilla ja ratsukameleilla uhrilahjana Herralle minun pyhälle vuorelleni Jerusalemiin, niin kuin Israelissa tuovat ruokauhrin puhtaassa astiassa Herran huoneeseen, sanoo Herra. Eli todella Jumala vie oman kansansa Israelin omaan maahansa. Hän kokoaa heidät yhteen ja vie kansan Israelin oman maahansa. Ja myös yhdenlaisen näy, mistä Jumala mulle puhunut Israelin kansan paluusta. Hän on näyttänyt esimerkiksi tuon punaisia marjoja ja sinisiä marjoja. Ja nämä molemmat, hän kerää niitä. Ja me kootaan myös yhteen, niissä tehdään yhtenäinen piiras. Ja tässäkin, mitä nämä tarkoittaa? Tärkeää aina kysyä Herralta selitystä. Se puhuu, mä uskon, että nämä puhuu sekä Juudasta tai Etelävaltio Juudan näistä pakkosyöistä myös Pohjoisvaltio Israelin. Hän kokoaa ja hän yhdistää nämä, hän puhuu Juudasta ja Efraimista, hän yhdistää heidät niin kuin yhdeksi kansaksi myös. Hän vie heidät oman maahan. Me mennään myöhemmin tuohon lisää, mutta tässäkin jo tulee tästä ajatusta. Eli mä luen uudestaan Jesaja 11 jälkeistä 12 eteenpäin. Hän kohottaa viirin kansoille ja kokoaa Israelin karkotetut. Juudan hajalleen joutuneet hän kerää maan neljältä kulmalta. Silloin katoaa Efraimin kateus. Efraim oli yksi Joosefin pojista. Eli tämä puhuisi Pohjoisvaltio Israelin jälkeläistä. Silloin katoaa Efraimin kateus ja Juudasta häviävät ahdistajat. Efraim ei kadehdi Juudaa eikä Juuda ahdista Efraimia. Nämä ei ole enää toisiaan vastaava. Jumala haluaa tehdä heidät yhdeksi. Hän haluaa yhdistää koko Israelin, koko Jaakobin heimon, kaikkina kaksoissuukuntaa. Hän ei halua, että on erilleen Juuda ja erikseen Efraim tai Israel, miten sitä mainitaankaan. Ja sanotaan, rinta rinnan he ryntävät länteen filistelaisten maahan, yhdessä he ryöstävät idän miehiä, Edom ja Moab joutuvat heidän käsinsä, ammonilaiset heidän alamaisiksi. Herra tuhoaa Egyptin meren lahden ja kohottaa vihansa hehkussa kätensä virtaa vastaan, lyö sen hajalle seitsemäksi puroksi niin, että sen yli voi kulkea kengät jalassa. Silloin oleva valtatie hänen kansansa jäännökselle, joka on jäljellä Assurissa, nimenomaan puhutaan Pohjoisvaltain historian jälkeläisestä Assurissa, niin kuin oli Israelia varten silloin, kun se lähti Egyptin maasta. Samalla tavalla kuin Egyptin maasta tuli kuiva tie siihen meren keskelle. Raamattu puhuu, että tulee toisen kerran Herra tekemään tämän kaltaisen ihmeen. Senkin mä näin näyssä kerran, kun mä rukoilin. Jumala näytti, että hän niin kuin tekee tämmöisen valtatien. Hän vie Israelin oman maan. Tämä tapahtuu pian. Tämä tulee nyt vaikeiden aikojen kautta. Tulee tapahtumaan tämmöistä ihmeellisiäkin asioita, miten Jumala tekee ihmeitä ja vie Israelin myös Assyrian pakkosiirtolaisuuteen viedet ihmiset. Viedet, niin kuin mä uskon, että Suomessakin on. Ja myös täällä Virossa on myös näitä Israelin heimolaisia. Hän kokoaa saman lipun alle, hän kerää heidät yhteen. Hän haluaa myös tehdä yhtenäisen Juudasta ja Israelista, Efraimista. Hän haluaa viedä heidät oman maahansa. Tämä on Jumalan sana, tämä on Jumalan suunnitelma. Ja hän tulee tekemään tämän nyt vaikojen aikojen kautta. Ja niin kuin puhuttiin, muukalaisetkin liittyvät heihin. Vaikka on pakana, niin se ei välttämättä tarkoita, että ei silloin pakana lihansa puolesta, ei tarkoita, että välttämättä ei muuta Israeliin. Mutta Jumala on uskonut mullekin puhunut, että munkin on aika jossain vaiheessa muuttaa Israeliin. Vaikean aikojen kautta, nälähdän kautta Jumala tekee tätä. Tämmöisen näyn Jumala mulle antanut, kun mä oon rukoillut ja paljon antanut vuosien mittaan, puhunut näistä nälähdästä, puhunut vaikeasta, puhunut Israelista ja näistä näkyjen kautta ja sanan kautta nimenomaan myös, että hän kokoaa kansa Israelin vie heidät oman maansa vaikean ajan kautta. Ja sitten jos jatkuisi luku 12 Jesajassa, niin siinä on tämmöinen, sitten sinä päivänä sinä sanot, eli Israel sanoo, minä kiitän sinua Herra, sinä olit minuun vihastunut, mutta vihasi kääntyi pois ja sinä lohdutit minua. Ja sitten tässä on niin kuin ylistystä siitä Jumalalle, Israelin pyhälle, joka vie todella kansansa oman maansa. Jesaja 13 puhuu sitten Herran päivästä, vaikeastaan, sitten tässä puhutaan Jesaja 14,
kuinka Herra armahtaa Jaakobia ja valitsee vielä Israelin ja vie heidät heidän oman maansa. Tämä on tosi tärkeä tutkia Jumalan sanaa. Sana näyttää meille, mitä on pian myös tapahtuva. Ja nyt mä menen eteenpäin. Otetaan Jesaja 49, 22, jakeesta eteenpäin. Mä tuon nyt paljon sanasta näitä ajatuksia. On tärkeää, että me ymmärretään tämä, mitä Jumala on tekemässä pian. Jesaja 49 ja 22 puhuu näin. Näin sanoo Herra, Herra, katso, minä nostan käteni kansakuntien puoleen, kohotan lippuni, jälleen kerran lippuviiri, kansoja kohti. He tuovat sinun poikasi sylissään ja kantavat tyttäriäsi olallaan, eli Israelin poika, Israelin tyttäri. Kuninkaista tulee sinulle lastenhoitajat, heidän ruhtinattaristaan imettäjät. He kumartuvat sinun edessäsi kasvoilleen maahan ja nuolevat tomun jaloistasi. Silloin sinä tiedät, että minä olen Herra, ja että ne, jotka minua odottavat, eivät joudu häpeään. Voidaanko sankarilta viedä saalis tai riistää vangit voittajalta? Totisesti näin sanoo Herra, vangit viedään sankarilta ja saalis riistetään väkivallan mieheltä. Minä taistelen sitä vastaan, joka hyökkää kimppuus, eli Israelin kimppuun, ja minä pelastan sinun lapsesi. Minä syötän sinun sortajillesi heidän omaa lihansa. He juovat omasta verestään kuin rypälen mehusta. Kaikki liha saa tietää, että minä, Herra, olen sinun pelastajasi, että Jaakobin väkevä on sinun lunastajasi. Tässäkin on yhtä vahvistusta ja profetiaa, ja näitä on todella paljon Raamatussa siitä Israelin kansan paluusta, niitä, että koko Israel, eli kaikki nämä heimot, ne viedään oman maahan. Mä menen enemmän syvemmälle tähän asiaan nyt sanasta. Mä oon nähnyt näkyjä, mutta mä haluan puhua sanasta, näyttää, että kuinka Jumala puhuu täällä sanassaan. Vahvistaa niin kun sitä sanomaa, mikä tässä on, että hän vie kanssa Israelin oman maahan. Eli sitten mä otan tuolta, seuraavaksi on Jeremia kirja 16, 14-19. Jeremian kirja luvusta 16, 14-19. Täällä sanotaan näin, sen tähden Herra sanoo, katso, päivät tulevat, jolloin ei enää sanota, niin totta kuin Herra elää, hän joka johdatti israelilaiset Egyptin maasta, vaan sanotaan, niin totta kuin Herra elää, hän joka johdatti israelilaiset pohjoisesta maasta ja kaikista muista maista, joihin hän oli heidät karkottanut. Hän tuo heidät yhtä, jotka on karkotettu näin pakkosiirtolaisuuteen. Sillä minä tuon heidät takaisin heidän omaan maahansa, jonka minä annoin heidän isilleen. Katso, minä lähetän monta kalastajaa, sanoo Herra, kalastamaan heitä. Sen jälkeen minä lähetän monta metsästäjää metsästämään heitä, kaikilta vuorilta, kaikilta kukkuloilta ja kallioiden rotkoista. Sillä minun silmäni näkevät kaikki heidän tiensä, ne eivät ole minulta salassa, eikä heidän pahuutensa ole piilossa minun silmiltäni. Jumala rakastaa pahoja ihmisiä. Jumala rakastaa pahuudessa eläviä. Hän haluaa armahtaa heidät, haluaa antaa anteeksi. Hän haluaa viedä myös Israel heidän oman maansa. Eli sillä minun silmäni näkevät kaikki heidän tiensä. Ne eivät ole minulta salassa, eikä heidän pahuutensa ole piilossa minun silmiltäni. Ennen kuin tuon kansani takaisin, minä kostan kaksinkertaisesti heidän pahuutensa ja syntinsä, koska he ovat saastuttaneet minun maani iljetystensä raadoilla ja täyttäneet minun perintöosani kauhistuksillaan. Sitten tässä ylistystä, Jeremia tässä on, Herra minun voimani ja turvani, pakopaikkani hädän päivänä. Hän on turvamme hädän hetkelläkin. Sinun luoksesi tulevat kansat maan ääristä ja sanovat, isämme saivat perinnökseen pelkkää petossa turhia Jumala, joista ei ole mitään apua. Mutta todella Israelin Jumala on todellinen Jumala ja hän auttaa. Ja hänen meidän tulisi turvata, hänen puoleen kääntyä, etsiä häntä ja hän tulee auttamaan meitä myös tulevina aikoina, myös tänä vuonna. Ja sitten otetaan lisää, se on Jeremia 31. Joo, kyllä. Ja tässäkin oli muuten pohjoisesta maasta ja kaikista maista, ne Herran karkottaa, hän vie heidät oman maansa. Mutta Jeremia 31. Ja kestä yksi, sitten mä hyppään pari jaetta meidän vähän eteenpäin. Eli täällä sanotaan näin. Siihen aikaan
sanoo Herra, minä olen kaikkien Israelin sukukuntien Jumala. Ja he ovat minun kansani, kaikkien Israelin sukukuntien Jumala. Kaikkien 12 heimon, kaikkien Jaakobin 12 poikien jälkeläisten ja heidän Jumalansa. Ja he ovat minun kansani. Tuo jae 1, Jeremia 31 ja 1. Ja sitten jakeesta 4 mä jatkan, mä painoin pari jaetta. Minä rakennan sinut jälleen. Sinä tulet rakennetuksi, neitsyt Israel. Sinä koristelet jälleen rumpusi ja lähdet karkeloon iloitsevien kanssa. Sinä istutat jälleen viinitarhoja Samarian vuorille. Istuttajat saavat myös korjata hedelmät. Tulee päivä, jolloin vartijat huutavat Efraimin vuorella, nouskaa, lähtekäämme Sioniin, Herran meidän Jumalamme luo. Näin sanoo Herra, kohottakaa riemuhuuto Jaakobista, iloitkaa ja riemuitkaa hänestä, joka on kansojen pää. Kuuluttakaa, ylistäkää ja sanokaa, pelasta Herra, kansasi Israelin jäännös. Katso, minä tuon heidät pohjoisesta maasta, kokoan heidät maan perimmäisiltä ääriltä. Heidän joukossaan on sokeita ja rampoja, raskaana olevia ja synnyttäjiä. Sanotaan suurena joukkona he palavat tänne. Ja kun mä näin suuren joukon Suomenkin lipun alla ja Israelin lipun alla, useamman kerran nähnyt sellaista näkyä. Jumala puhuu Israelin kansan palvelusta. Hän kokoaa kansansa yhden lipun alle. Hän kokoaa kansansa, hän vie heidät oman maahansa. Ja sitten jatkuu näin. Ja 9, mikä on tuttu paikka. Tässä puhutaan tästä, että Herra johdattaa meitä, kun me kuljemme rukoillen. Ja tämä kohta nimenomaan löytyy tähän. Se liittyy tähän Israelin kansan paluuseen. Me katsotaan tarkemmin, missä se löytyy. Jeremia 31, jae 9. Eli jae 8, että suurena joukkona he palaavat tänne. Ja 9, itkien he tulevat. Ja minä johdatan heitä, kun he kulkevat rukoillen. Minä vien heidät vesivirroille tasaista tietä, jolla he eivät kompastu, sillä minä olen Israelin isä ja Efraim on minun esikoiseni. Tosiaan Efraim oli Joosefin yksi näistä pojista. Juuda ja Efraim. Juuda ja Israel haluaa molemmat. Hän haluaa viedä kaikki nämä, kaikkien sukukuntien Jumala hän on. Ja hän haluaa viedä nämä kaikki oman maassa. Ei pelkästään juutalaisten, tai puhutaanko juutalaisten. Ei pelkästään Juuda ja Benjamin, vaan koko Israel. Koko Israel, myös Assyrian kadonneet, niin kuin Raamattu puhuu, Assyrian kadonneista, Assyrian karkotetuista, pois valtio Israel, kaikkien 12 heimoa, hän haluaa viedä heidät heidän oman maansa. Mä uskon, että Suomessa on paljon Israelin heimon kuuluvia. Ja 10 siitä sanoo, että kuulkaa Herran sanat ja kansat, kuuluttakaa kaukaisilla saarilla, sanokaa, hän joka hajotti Israelin, kokoaa sen jälleen, hän vartioi sitä kuin paimen laumansa. Sillä Herra on ostanut vapaaksi Jaakobin ja lunastanut hänet sen vallasta, joka on häntä vahvempi. He tulevat ja kohottavat riemuhuudon Sionin vuorella. Virtanaan he tulevat Herran hyvyyden luo, viljan, viinin ja öljyn luo, lampaiden, vuohien ja nautokarjan luo. Silloin heidän sielunsa on kuin hyvin kasteltu puutarha. Eivätkä he enää näänny. Silloin neitsyt iloitsee. Karkeloiden nuorukaiset yhdessä vanhusten kanssa. Minä muutan heidän surunsa riemuksi ja annan heille lohdutuksen ja ilon murheen sijaan. Halleluja. Ja vielä sanotaan, että minä virvoitan pappien sielut lahjojen runsaudella ja kansani ravitaan minun hyvyydelläni, sanoo Herra. Valtavia lupauksia, mitä tulee tapahtumaan. Vielä hetki jatketaan. Hesekiel 37. Jeremiassa muuten on myös luku 30 esimerkiksi puhuu. Sitä mä en ottanut yhtään. Voi lukea Jeremian luku 30 ja Jeremian luku 31. Ja sä voit myös lukea kotona tämä roomalaiskirja 11. Ja sitten voit lukea myös tämä hesekielistä, mistä löytyy Hesekiel 36 ja 37. Mä en nyt luota 36 kai yhtään mitään, mutta 37 mä otan. Ja on paljon muitakin profetioita löytyy siis sitä Israelin kansan paluusta, mutta tämä on tämmöisiä myös aika hyvin selkeitä, että hän haluaa viedä koko Israelin oman maansa. Ja tämän Herra antoi mulle sydämelle tästä puhua. Ja nimenomaan nämä liittyy näihin toisiin asioihin, että tulee nälähätää, tulee vaikeita aikoja, tulee myös herätystä. Toivon mukaan tulee herätystä ja ennenkin nälähätää. Mutta se, että Herra vie kanssa Israelin oman maansa vaikeiden aikojen kautta. Ja uskon, että saan olla mukana siinä joukossa, että mennä Israelin, koska Jumala on puhunut. Se on aika moista, että Herralla on näky, Herralla on suunnitelma viedä Israelin myös oman maansa, pelastaa, antaa anteeksi ja vapauttaa, vaikka pahuudessa,
me ollaan itse eletty Jumalan armoille rakastaa. Nyt otetaan Hesekiel luku 37, jakeesta 11-23. Tässä muuten puhutaan nyt kuolleista luista. Monesti kuulee tätäkin, raadataan kuolleista luista, mutta tämä puhuu koko Israelin heimosta. Kuolleet luut ovat Israel. Eli luku 11, jae 11, anteeksi, 37 jae 11 Hesekielestä. Herra sanoi minulle, ihmislapsi, nämä luut ovat koko Israelin heimo. Koko Israelin heimo, eli kaikki nämä 12 heimoa, Israelin heimoa. He sanovat, meidän luumme ovat kuivettuneet, toivomme on mennyt ja me olemme hukassa. Sen tähden profetoi ja sanoi heille, näin sanoi Herra, Herra, katso, minä avaan hautanne ja nostan teidät, kansani, ylös haudoistanne ja tuon teidät Israelin maahan. Te tulette tietämään, että minä olen Herra, kun minä avaan hautanne ja nostan teidät minun kansani ylös haudoistanne. Herra tulee vapahtamaan. Alleluja. Minä panen teihin henkeni ja te herätte eloon. Minä sijoitan teidät omaan maahanne. Ja te tulette tietämään, että minä Herra olen puhunut ja minä toteutan sanani, sanoo Herra. Herra tulee toteuttamaan sanansa. Hän vie Israelin oman maansa. Halleluja. Niin kuin hän on sitä tehnyt, se on tapahtunut. Myös tämä sota, mikä on ollut myös tässä Venäjä ja Ukraina, niin sekin on vaikuttanut. Ja mä uskon, että tulee myös Suomesta lähtemään kansaa ja Virosta ja näin. Aika muista, Herra tulee tekemään suuria asioita. Sitten jae 15, seuraava jae jatkaa. Tässä puhutaan nyt kahdesta sauvasta, Juudasta ja Israelista. Voidaan puhua Juuda ja Efraim. Hän tulee todella yhdistämään nämä kaksi. Hän ei halua, että noin irralla, niin kuin oli ennen Etelävaltio Juuda ja Pohjoisvaltio Israel. Vaan että nämä kaikki 12 heimoa yhdessä niin kuin on yhtenäisiä, eikä mitään vihanpitoa, vaan Jumala haluaa, että me annamme anteeksi toisillemme ja Jumalan kansana Israelina, niin me palvellaan Jumalaa. Eli pakanatkin on liitty Israelin tosiaan Jeesuksessa Kristuksessa. Me ollaan uudessa liitossa näistä myös lupauksista osallisia Jeesuksen veren kautta. Jeesuksessa voidaan olla Israelia. Vaikka ihminen ei olisi lihansa puolesta, mä uskon, että Suomessa kyllä on paljon myös lihansa puolesta Israelin heimoa. Mutta sitten jae 15. Minulle tuli tämä Herran sano, sinä ihmislapsi, ota sauva ja kirjoita siihen Juudalle ja häneen liittyneille israelaisille. Se on se etelävaltio Juuda. Ota sitten toinen sauva ja kirjoita siihen Joosefille, Efraimin ja koko häneen liittyneen Israelin huoneen sauva, pohjoisvaltio Israel. Nämä kaksi sauvaa. Vie ne sitten lähelle toisiaan, niin että niistä tulee kuin yksi sauva sinun kädessäsi. Kun sitten maan miehesi pyytävät sinua kertomaan heille, mitä tarkoitat sauvoilla, niin sano heille, näin sanoi Herra, Herra, katso, minä otan Efraimin kädessä olevan Joosefin ja hänen liittyneen Israelin heimon sauvan ja asetan sen yhteen Juudan sauvan kanssa. Minä teen niistä yhden sauvan ja niistä tulee kädessäni yhtenäinen. Olkoot sauvat, joihin olet kirjoittanut kädessäsi heidän nähtensä, ja puhu heille, näin sanoo Herra, Herra, katso, minä otan israelilaiset pois kansojen keskeltä, minne he ovat joutuneetkin. Minä kokoan heidät kaikkialta ja tuon heidät omaan maahansa. Minä teen heistä yhden kansan siinä maassa Israelin vuorilla, ja yksi kuningas hallitsee heitä kaikkia. Silloin he eivät enää ole kahtena kansana, eivätkä enää jakanut kahdeksi valtakunnaksi. He eivät enää saastuta itseään Jumalan kuvillaan ja iljetyksillään, eivätkä millään rikkomuksillaan. Minä vapautan heidät ja vien heidät siihen maahan kaikista asuinpaikoista, joissa he ovat tehneet syntiä, ja puhdistan heidät. Heistä tulee minun kansani, ja minä olen heidän Jumalansa. Halleluja. Valtavia näkyviä, me nähdään, mitä Herra on tekemässä, mitä Jumala tekee. Mä uskon, että tämä on lähellä. Mä uskon, että tämä myös enemmissä määrin tämmöistä Islannin kansan palveluissa on lähellä. Vielä sitten mä muistutan nyt sua näistä Jeremia 30 ja 31 luvut. Sä voit lukea näin, tutkia kotona lisää. Roomalaiskirja luku 11, sä voit sitä lukea lisää. Hesekiel 36 ja 37, tässä on vaan osa 37, niin sä voit lukea näitä ja tutkia Jumalan sanasta itse. Ja nyt mä sitten päättää tämän tähän Sakarian kirja luku 10. Täältä vielä puhutaan lisää tästä Israelin kansan paluusta. Jumalahan tulee kokoamaan koko Israelin, kaikki nämä 12 heimoa, vie heidät oman maansa. Mä uskon, että se tapahtuu tässä lisää pian.
ja suurena joukkona he palaavat myös pohjoisesta maasta ja kaikista maista, joo Herra heidät karkottanut. Eli Sakaria luku, oliko se 10, taisin sanoa joo, Sakaria luku 10. Tosiaan näissä profeetoissa, profeettakirjassa on hyvin paljon Israelin kansan paluusta. Hyvin paljon Israelin kansan paluusta. Okei. Sakaria luku 10. Päätin tähän sitten. Jos haluat tutkia lisää noista nälähätää näihin liittyen, niin sä voit kuunnella tosiaan sitten netistä niitä, koska mä en puhunut niistä niitten paljonkaan. Eli jae 1. Tää liittyy myös omalta tavallaan nälähätätä jae 1. Tämä jännä. Eli Sakaria luku 10, jakeesta 1. Pyytäkää Herralta sadetta kevätsateen aikana. Herra tekee ukkospilvet ja antaa teille sadekuurot, antaa kasvit jokaisen pellolle. Jumala auttaa hänen kanssaan. Voimme rukoilla, että Jumala auttaa, niin hän auttaa. Ja ennenkin Jumala muuten, sanon vielä tämän, kun tämä tulee mieleen, niin ennenkin Jumala on liikuttanut Israelin kanssa nälähädän kautta. Silloin kun Joosefin aikana, silloin hän toi Egyptiin Israelin kansan. Hän käytti nälähätää siinä. Jumala antoi Joosefille viisautta kokoota ruokaa ja että auttaa, niin kuin, että ihmiset ei kuole nälähätään. Ja nyt mä luen täällä vielä loppuun ja päätän tähän. Mutta kotijumalat puhuvat valhetta, tietävät, näkevät petollisia näkyjä, kertovat joutavia unia ja lohduttavat turhuuksilla. Sen vuoksi kansa harhailee kuin lammaslauma ja kärsii vaivaa, kun ei ole paimenta. Minun vihani syttyy paimenia kohtaan, johtokaudita minä rankaisen. Herra Sebaot pitää huolen laumastaan, Juudan heimosta, ja tekee siitä majesteetillisen sotaratsun. Siitä on lähtöisin kulmakivi, siitä kiinnityspaalu, siitä sotajousi, siitä tulevat kaikki mahtimiehet. He ovat kuin sankarit, jotka sodassa polkevat katujen lokaa. He taistelevat, sillä Herra on heidän kanssaan, häpeään joutuvat hevosilla ratsastajat. Minä teen väkeväksi Juudan heimon ja Joosefin heimon minä pelastan. Minä annan heidän palata, sillä minä olen armahtanut heidät ja he tulevat olemaan niin kuin en olisi heitä hyljännytkään. Sillä minä olen Herra, heidän Jumalansa ja minä vastaan heille. Efraim on oleva kuin sankari, heidän sydämensä iloitsevat kuin viinistä. Heidän lapsensakin näkevät sen ja iloitsevat, heidän sydämensä riemuitsee Herrassa. Minä vihellän heille ja kokoan heidät, sillä minä olen heidät lunastanut. Heistä tulee yhtä lukuisa kansa kuin he olivat ennen. Vaikka minä sirottelen heidät kansojen sekaan, he muistavat minua kaukaisissa maissa. He ja heidän lapsensa saavat elää ja palata takaisin. Minä tuon heidät takaisin Egyptin maasta ja kokoan heidät Assurista. Minä vien heidät Gileadin maahan ja Libanonille, eivätkä nekään riitä heille. Kansa kulkee ahdistuksen meren läpi. Tämä on jännä. Kansa kulkee ahdistuksen meren läpi, mutta Herra lyö meren aaltoja ja kaikki Niilin syvyydet kuivuvat. Assurin ylpeys painetaan alas ja Egyptin valtikka väistyy pois, mutta heidät, Israel ja Juuda tarkoittaa siis, minä teen väkeviksi Herrassa, hänen nimessään he vaeltavat, sanoo Herra. Siunausta kaikille. Amen. Siirrymme ehtoollisosioon. Pyydän, että Juhani Kuusela tulee viemään meitä eteenpäin. Pyydän ehtoollisen jakajia tänne kanssani. Anja ja voitteko tulla? Ritva. Pyydetään, että nousemme ylös kunnioittaen Jumalan sanaa. Herramme Jeesus on asettanut ehtoollisen ja on suuri etuoikeus myös tietää, että nämä sanat ovat eläviä sanoja, jotka voivat ravita myös meitä fyysisesti
niin että sairaudet voivat väistyä ja lähteä, sillä nämä ovat 7-kertaisesti tulessa puhdistettua Jumalan sanaa. Ensimmäinen korintolaiskirjeen 11. luvun mukaan jakeesta 23 Herramme Jeesuksen nimessä. Olen saanut Herralta sen, minkä olen myös ilmoittanut teille. Herra Jeesus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, kiitti Jumalaa, mursi leivän ja sanoi: tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne, tehkää tämä minun muistokseni. Joo, kiitos elävä Jumala. Herra, kiitos tästä päivästä. Suuresta rakkaudesta meitä kohtaan, elävä Jeesus. Siunaa, Herra, tämä hetki. Ja kiitos, Herra, että parannat, Herra, sairaat. Kiitos, Herra, Jeesus, ruumistasi, suuresta rakkaudestasi. Aamen. Samoin hän otti aterian jälkeen maljan ja sanoi: tämä malja on uusi liitto minun veressäni. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Sillä niin usein kuin syötte tätä leipää ja juotte tästä maljasta, te julistatte Herran kuolemaa siihen asti, kun hän tulee. Herra, kiitos veriuhrista, jonka annoit Golgatalla meidän tähtemme. Herra, tänään kun me otamme tämän juoman sinun muistoksesi, niin me muistamme, mitä sinä teit meidän puolestamme. Kiitos Jeesus veren voimasta, joka on voimallinen vielä tänäkin päivänä. Aamen. Joka siis kelvottomasti syö tätä leipää tai juo Herran maljasta, on syyllinen Herran ruumiiseen ja vereen. Tutkikoon siis ihminen itseään, ja niin syököön tätä leipää ja juokoon tästä maljasta. Sillä joka syö ja juo erottamatta Herran ruumista muusta, syö ja juo itselleen tuomion. Sen vuoksi teidän joukossanne on paljon heikkoja ja sairaita, ja monet ovat nukkuneet pois. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä. Ehtoollistarjottimen keskiössä on alkoholiton vaihtoehto. Ja ihan tiedoksi seurakunnalle tämän ehtoollisen jälkeen pyydän, että jäätte vielä paikoille, niin me siunataan uusi ystävä seurakuntaan.